Jaha, lentohommu talaa. Poliisinka. Perkele, tämä se on. Talavella on niin aikamoista hommoja. Helvetti, on tosi vaikea. Poliisin kanssa. Se pitäisi turmella. No perkele, poliisin kanssa. Helvetti. Poliisin kanssa. Älä pannapas tuohon. Poliisin. No. Perkele se hanke, voi vittu! Minä menen hankkeen, et auta mitkä, ei siinä auta! Et ku auta se hankkeen pitämään. Perkele. Perkele nuokin niin liukka, että ei myö, ei nyt pysytä tässä nyt mitenkään, perkele. Näin hyvää keli oli. Kelle nyt hanki on? Hanki kutsu.
turrukkasi. Perkele! I'm gonna like